Minun pitää tehdä teille pieni tunnustus. Joo. Minä ehkä näytän teille ensin. Siis tämä on ihan hirveä. Tämä on siis minun työhuoneen tämmöinen maailman pienin tämmöinen vaatehuone. Kai se on alun perin niin kuin tarkoitettu, mutta minä olen pitänyt sitä tämmöisenä varastokomerona. Ja tämä on siis niin kuin ihan lattiasta kattoon täynnä kaikkea. Ja minä haluaisin tehdä tähän tänään nyt muutoksen. Minä siis säilön täällä lankoja, pakkaustarvikkeita. Sitten minä uusiokäytän pakkausmateriaalia, mitä tulee niin kuin lähetysten mukana, mitä minä itse olen tilannut. Ja sitten täällä on kuvaustarviketta ja siis kaikki mahdollinen tämmöinen random sälä, mille ei oikein ole semmoista paikkaa, niin minä olen vaan tunkinut ne tänne ja laittanut oven kiinni perässäni ja unohtanut koko asian. Ja täytyy kyllä nyt siis ihan tunnustaa, että tämä on ollut tämän näköinen viimeisen vuoden ajan, kun minulla on ollut tämä työhuone. Siis ihan hirveä sekamelska. Minä siis tiedän, että missä kaikki asiat on. Mutta tämä ei todellakaan ole niinku millään tavalla käytännöllinen, ei millään tavalla niinku näytä hyvältä. Tämä on niinku kaikin puolin semmoinen murheen kryyni tämä varastokomero. Laitamme tämän oven nyt kiinni. Minä olen siis yrittänyt tuonne saada kaikki mahtumaan, mitä minulla ei muuten mahu tänne minun työhuoneeseen. Ja sen näköinenkin se on tuo komero. Ja minä siis rakastan järjestystä. Mutta tuo huone on semmoinen, niin kuin minä olen vaan sulkenut silmäni siltä, että sitä ei ole olemassa. Minä siis säilytän tuolla komerossa kaikkea semmoista, mitä minä en ihan päivittäin tarvii. Ja sen takia mulla tulee hyvin harvoin edes katoittua tuonne. Muuten kuin sitten minä oikeasti tarvii jotakin tuolta komerosta, niin sitten minä siellä käyn. Mutta muuten tuo ovi pysyy aika lailla kiinni. Voitteko uskoa? Ja minulla on siis ikuisuusprojekti ollut saada tuo komero semmoiseen siedettävään kuntoon. Ja yksi suuri syy myös siihen, että miksi minä haluan sen kuntoon nyt, on se, että minulla on tosi paljon tullut uusia jälleenmyyjiä minun brändin tuotteille. Tietysti kun on jälleenmyyjiä, niin minulla pitää olla varastoa sitten enemmän, että mistä minä voin lähettää niitä tuotteita niille jälleenmyyjille. Niin siis minulle ei yksinkertaisesti vaan mahu tähän minun työhuoneeseen kaikki nämä tavarat. Ja minulla on jo tuolla varastohuoneessa siis tämmöisiä säilytysratkaisuja, mitkä minä sinne olen jättämässäkin. Että minulla on tuo vetolaatikosto siellä ja sitten nuo varastohyllyt, mitkä on tuolla, niin ne aion jättää niin kuin siihen, missä ne onkin. Mutta minun suuri visio olisi, että minä saisin kaikki nuo langat ja lankatuotteet sieltä tuonne vetolaatikostoon. Ja sit saisin kaikki nuo siis pakkaustarvikkeet, niin kuin nuo pahvilaatikot ja muut sinne hyllyihin pois tuosta lattialta, jalkojen tieltä. Sitten minun suuri visioni olisi tehdä tuonne varastohuoneeseen tämmöinen vaneeriseinä. Minun idea olisi siis tehdä tähän tyyliin tämmöinen vaneeriseinä, mihin saisi niin kuin kaikki tavarat roikkumaan. Ja saisin samalla käyttöön tuolta varastokomerosta tuon yhden seinän, että saisin sen käyttöön ihan koko niin kuin pituudelta. Mulla on jo tuolla seinällä pari tuommoista naulakkoa, mutta ne ei todellakaan riitä. Ja tuonne ei oikein mahu mitään semmoista niin kuin rekkiä tai muuta, mihin minä saisin ne amppelit roikkumaan. Minä olen siis jo pidemmän aikaa halunnut tämmöistä vaneeriseinää. Tämä ei todellakaan ole niin kuin minun keksintö, että näitä on Pinteresti täynnä tämmöisiä ihania vaneeriseiniä. Mutta meillä ei oikein ole tässä kodissa semmoista sopivaa paikkaa, että mihin semmoisen pystyisi tekemään niin kuin esimerkiksi naulakoksi. Niin saan pienen palan tätä ihanaa Pinteresti-unelmaa, kun minä saan tuommoisen vaneeriseinän tuonne minun varastokomeroon. Minä siis niin rakastan tätä minun työhuonetta, kun täällä on niin paljon tätä puupintaa, niin se kävisi hyvin yhteen sitten tuon varastokomeron kanssa, kun sielläkin olisi sitten tämmöistä niin kuin paljasta puupintaa. Ja tätä vaneeriseinää varten minä käytiin jo ostoksilla. Eli minä kävin tämmöisessä paikallisessa sahaliikkeessä tai puuvaneriliikkeessä. Ja he sitten sahas niin kuin mittojen mukaan tämän vanerilevyn, mikä sitten mahtuu tuohon komeroon. Ja tähän vanerilevyyn siis porataan reikiä. Ja sitten minä olen ajatellut, että minä teen noista tämmöisestä luudan tai harjan varsista niin kuin ne vähän niin kuin ne naulakot tuonne, että mihin minä saan sitten noita asioita roikkumaan. Mutta nyt sitten seuraavana olisi tuo poraaminen, eli tuon vanerilevyn poraaminen. Ja sitten minun pitäisi myös tyhjentää tuo varastokomero ainakin silleen, että sinne mahutaan nyt sitten asentamaan tuo levy, niin eiköhän ruveta hommiin. Ihan aluksi minä mittasin, että mihinkä
kohti minä nuo reijät halusin tuohon vaneriin. Tämä oli siis hyvin simppeliä. Minä vaan mittasin tuon levyn mitat ja sitten, että mihin kohti minä halusin ne reijät. Ja minä halusin, että ne on silleen pikkusen niin kuin kauempana toisista, että ei ihan lähekkäin, että sinne mahtuu sitten tarvittaessa vähän niin kuin leveämpääkin tavaraa roikkumaan. Tätä porausta varten oltiin ostettu tämmöinen poranterä tai tämmöinen jyrsin, mikä oli sitten samankokoinen kuin noiden luudanvarsien tuo halkasia. Ja tämäkin on siis hyvin simppeliä, että ihan vaan porattiin reijät siihen kohtiin, mihinkä me olin laittanut merkit tuolla lyijykynällä. Ja tämän porauksen jälkeen sitten hioin tämän vanerin etupuolen tälleen kevyesti. Ihan vaan varmistin, että sieltä ei varmasti tule mitään tikkuja sitten myöhemmin. Ja tuosta tuli tuommoinen siistimpi tuosta pinnasta tämän hioimisen jälkeen. Tämän levyn asennusta varten tuohon seinään, niin mä olin ostanut tämmöisiä asennuspaloja. Eli nämäkin on siis ihan vaneria. Ja nämä myös sitten liimattiin tämän levyn niin kuin kaikkiin nurkkiin. Minulla oli siis ideana ihan vaan tosi simppelisti porata tämä levy tuonne seinään ihan vaan niin kuin neljällä ruuvilla. Ja näihin ruuvauskohtiin sitten asennettiin nämä asennuspalat, mistä sitten kiinnitettiin tämä levy tuonne seinään. Tämä oli ihan yllättävän helppo projekti, ainakin minun mielestä. Ja siitä tuli kyllä tosi kivan näköinen. Pieniä semmoisia kauneusvirheitä nyt noissa reijissä ja tuossa vanerissa on, mutta tämä tulee tosiaan tuonne niin kuin varastokomeron seinälle, niin sillä nyt ei sinänsä ole niin kuin niin paljon väliä. Ja voitteko uskoa, siis tämä vanerilevy makso niin kuin leikattuna tähän kokoonsa, niin reilun 10 €. 10 €. Tuo ei tietysti ole mitään parasta laatua, että sen takia se ei ollutkaan mikään kallis. Mutta siis 10 €. Kuitenkin niinku tämän kokoisesta levystä, niin mun mielestä se on aika hyvin. Ne asennuspalat makso yhtä paljon kuin tää iso levy. Mie siellä vanerikaupassa olin vaan silleen, että tää varmaan maksaa jotain ainakin 80, niin sit kun se sanoo, että joo, nää tekis yhteensä 20, mä olin ihan okei. Okay. Nyt olisi sitten tämän projektin ikävin vaihe, eli mun pitää nyt sitten tyhjentää tämä kaappi tästä kaikesta romusta, mitä siellä on, niin päästään sitten asentamaan tuota levyä. Niin kuin ehkä tästä videostakin näkyy, niin tätä tilaa ei ole ihan älyttömästi, vaikka tästä nyt nämä tavarat lähtikin pois. Tarkoitus olisi, että laitetaan tuo aika lailla melkein tuonne katon rajaan, että saan sitten ripustettua tuonne ylös tavaraa. Että nämä on säälittävät pari naulakkoa tässä, niin ne ei ole hirveästi oikein auttanut yhtään mitään. Toivon, että tämä systeemi nyt helpottaa tätä kaavasta, koska tässä on myös semmoista siis ylimääräistä roipetta, siis lankoja ja siis just näitä paketointitarvikkeita ja kuvausrekvisiittaa ja tuolla ylhäällä on meidän kodin juttuja. Ja et kunhan ollaan saatu tää tuohon seinälle, niin sitten minä pääsen tätä setvimään, tätä toista puolta tästä komerosta. Tää levyn asentaminen minun pikkusen jännitti, että mitenhän tää onnistuu, mutta tää oli yllättävän simppeliä. Eli me merkattiin ihan vaan ne kohdat, että mistä me porataan se levy tuohon seinään kiinni. Ja sitten porattiin valmiiksi tuohon seinään reikä tuota asennusta varten. Ja onneksi tässä seinässä ei ollut takana mitään semmoista, mitä olisi pitänyt varoa, niin se teki tästä asentamisesta erittäin helppoa. Thank you.
Minä olen siis niin tyytyväinen, että minkälainen tästä huoneesta tuli. Tämä vaneeriseinä onnistui siis ihan älyttömän hyvin. Ainut mikä ehkä muuttasin olisi se, että nuo ruuvat taas, nuo reijät tuohon vaneeriin silleen pikkusen vinossa, koska nuo amppelit painaa sen verran, niin ne painaa niinku noita keppejä alaspäin. Tuo on vaan tämmönen pieni esteettinen juttu, että ne nyt ei ihan ole suorassa. Että minua se ei haittaa, mutta jos tekisin sitä uudestaan, niin ottaisin tuon huomioon. Tällä hetkellä minulla on tässä aika vähän amppeleita, kun me just lähetin aika ison paketin uudelleen jälleenmyyjälle minun tuotteita. Niin tämä seinä tulee luultavasti olemaan paljon täydempi, kunhan minä sain noita tehtyä varastoon. Ja ehdottomasti parasta tässä muutoksessa on se, että minä sain siis tuon seinätilan käyttöön, mikä mahdollisti sen, että täällä on lattiatilaa. Eli tänne komeroon voi kävellä ihan vaivatta, mitä en pystynyt siis aikaisemmin tekemään, kun tää oli siis niin täynnä tavaraa, että ei tänne pystynyt niinku tulemaan. Mut nyt, miten ihanaa! Eli kaikki mun langat on nyt säilytettynä tuossa vetolaatikostossa. Mulla on siis noita lankoja vielä lisää tuolla mun käsityökärrissä tai tuossa lankakärrissä, mitä mä käytän, mut ne mitä mä en tarvi just nyt, niin ne on säilytettynä tässä vetolaatikostossa. Ja kaikki pakkausmateriaalit ja nuo ylimääräiset korulaatikot sain nyt sitten järjestettyä näihin hyllyille. Tää on sen takia pikkusen tyhjempi, koska minulla on noita pienempiä pahvilaatikoita nyt ei hirveästi tällä hetkellä ollut varastossa, mutta niitäkin aion tilata lisää, niin sitten tuokin tulee käyttöön tuo tyhjä tila. Että älkää huoliko, että se ei ole kuollutta tilaa, vaan siihen tulee lisää noita laatikoita sitten myöhemmin. Ja täällä nurkassa minulla on siis nyt nämä isommat pahvilaatikot. Ja sitten minulla on noita kuvaustaustoja. Ja sitten erittäin tärkeä tämä palosammutin. Se pitää olla tuossa niinku käden ulottuvilla. Niin ne sujahti aika hyvin tähän nurkkaan. Sitten minulla on tässä näitä uusiokäytettyjä pakkausmateriaaleja. Niitä löytyy myös tuolta ylempää lisää. Mutta suurin osa niistä on nyt sitten tässä käden ulottuvilla tässä ihan niinku hyppysissä. Ja sitten tähän lokerikkoon mulla on nyt siis säilyttynä noita silkkipapereita ja kuittipohjia ja sitten on noita hiomapapereita, mitä mä aikaisemmin käytin mun tuotteiden tekemiseen. Että niitä en niin paljon tarvii, mutta jos mun tarvii jotain muuta tämmöistä paperista säilyttää täällä, niin mä saan kyllä tehtyä tähän lisää tilaa. Että tuo on ihan kätevä just tommosten niin kun paperisten juttujen säilymiseen. Ja tää jotenkin nyt näyttää jopa melkein niinku tyhjältä tää huone, kun tää on näin jotenkin hyvin järjestelty. Ja kuten sanoin, niin tänne tulee siis lisää tavaraa, että lisää noita amppeleita, koska tässä ei todellakaan ole kaikki, mitä mie mun verkkokaupassa myyn. Ja sitten tänne tulee lisää noita pakkausmateriaaleja, niin tää kyllä täydentyy tää huone tosi paljon. Mutta tää vaneeriseinä on kyllä siis aivan paras keksintö, koska tänne mahtuu nyt mukavasti niin kuin hakemaan muita tavaroita ja sitten samalla saapi säilyttyä nämä amppelit silleen nätisti ja vielä silleen, että ne ei vie paljon tilaa ja ne on täältä niin kuin pölyltä suojassa. Ja varmasti käytän tätä seinää myös siis noiden kuvausjalustojen ja muiden tämmöisten kuvaustarvikkeidenkin säilymiseen. Mutta nyt mie laitoin tähän hetkeen siihen vaan nämä minun hilla-amppelit. Minusta tästä tuli jotenkin aivan niin kuin niin hyvä, kun mä olin ajatellutkin ja vielä parempi. Varsinkin tää vaneeriseinä niin kun osoittautui yllättävän helpoksi projektiksi ja miten käytännöllinen tää on tähän niin kun huoneen kokoon verrattuna. Ja mie on ainakin siis ihan supertyytyväinen tähän lopputulokseen. Tää jotenkin näyttää niin tämmöseltä ammattimaiselta, kun tää oli ennen semmonen ihan hirveä sekamelska. Mut nyt mie voin näyttää tän ihmisille ihan silleen niin kun hyvällä omalla tunnolla ja mie ei tarvii peitellä tätä pientä komeroa. Mie ihan yllätyin, että miten paljon täällä komerossa oli alun perin tavaraa. Ja mie yllätyin, että mie sain aika hyvin kaiken mahtumaan. Osan tavaroista mie siirsin tänne mion työhuoneen puolelle, varsinkin tästä vetolaatikostosta. Purin esimerkiksi noita korulaatikoita niille kuuluville paikoille, niin sain sitten tänne enemmän tilaa niin kuin täällä oleville tavaroille. Mie rakastan semmoista selkeyttä, että asiat on siellä, missä niiden kuuluukin olla. Ja nyt minusta tuntuu, että tämä työhuone ja tämä varastohuone on semmoisessa tasapainossa, että molemmilla on oma tarkoitus ja kaikki tavarat on niinku omilla paikoillaan ja niillä tavaroilla on oma paikka. Hei, jos inspiroiduit tästä minun videosta tekemään tämmöisen oman vaneeriseinän, niin täkää ihmeessä minut esimerkiksi tuolla Instan puolella, niin minä näen sitten nämä teidän
niin kuin tekemät vanerseinät. Minusta on ihan huippu aina nähdä niin kuin teidän tekemiä töitä näiden minun videoiden pohjalta. Et se jotenkin lämmittää sydäntäni erittäin, erittäin paljon. Siinä taisi olla kaikki, mitä minulla oli tänään. Ihan superhauskaa, että olit tänään minun mukana. Jos sinä tykkäsit tästä videosta, niin paina ihmeessä se peukku ylös ja tilaa minun kanava. Ja myönnähän sitten minun seuraavalla videolla. Moi!